Morjes, morjes, se on Korrel tässä taas, sanoin tämän miljoonainen kerran varmasti, mutta kuitenkin sanoin sen taas, että siitä on taas pitkästä aikaa, kun mä tein viimeksi videon, tai noin siitä pitkä aika loppui jo lopuksi, kun ajattelee, mutta siis kuitenkin hyvää itsenäisyyden päivää, sellaista kaikille suomalaisille Adventure Quest Worldsin pelaajille, ja tuota noin. Videon aiheena ei tällä kertaa ole Chrono Commanderi, vaikka minulla Chrono Commander on, mutta se ei ole täydessä rankissa vielä, tai siis sanotaan, että näin, se ei ole maxed vielä. Vaan videon aiheena on shamaani. Ja nyt näytän teille, että minkä takia se on minun mielestäni hyvä. Siis sillä olisi ollut erittäin paljon damagea. Jos sitä osaa käyttää oikein, niin se on ihan hyvä silloin. Ensinnäkin aloitetaan sillä, että minä näen mitä minun enhancementsit, ja nehän ovat siis miekassa Wizardi, tai no miekka, tuon ase, mutta ihan sama. Ja itse klassi on Wizardi, ja sitten on kypärä on Wizardi, ja sitten on tuo viittäkin Wizardi. Mutta ihan ensimmäisenä sitten, ennen kuin menen näyttämään näitä, tai ennen kuin mennään niihin skilleihin sitten, niin menenpäs käymään Wheel of Doomissa ja katsotaan mitä sieltä tulee. Todennäköisesti mitään kaksi spinniä. Miten minulla voi olla kaksi niitä? Aivan. Kuukausi on vaihtunut, joten minä olen saanut yhden ekstran NS. Katsotaan mitä tulee. Todennäköisesti ei tule mitään. Jahas. You want warrior stuff ja sit toinen vielä. You want giant hungry warrior wolf. Juu. Tämä on siis rare esine, eli se voi olla, että siihen ei kauhean kauan enää mene, ettei sitä saa. Siinä lukee rare. Noniin. Ja siitä ja sitten toinen esine. Borestaff. Ja jos et ehkä ole huomannut vielä, niin maksimi backspace on nykyään 155, kuten näkyy tässäkin, 155, ja maksaa 200 adventure coinsia niin kuin ennenkin. Se on korotettu 30 siis. Ja sitten laittaa sen pankkiin, noin. Ja en tarvitse niitä nytten. Ja tuo piiloon. Ja sitten mennäänkin tuon Red Dragonin luokse. Ei. Näytän siellä nämä kaikki skillit. Ja sitten tappelin sitä vastaan. Tosiaankin, minä en tätä klassia suosittele mihinkään bossin tappamiseen. Varsinkaan jos on paljon HP:tä bossilla tai jos on voimakas. Ja ennemminkin tämmönen ehkä tämmönen tiimiklassi ennemminkin, koska tää ei oikein sovi tuohon farmaamiseen, joka on kauhean hyvin loppuun mana nopeasti ja sellaista, mutta tämä tekee kyllä aika paljon damagea, tämä on ihan hieno klassi loppujen lopuksi sitten. Ja tämän siis saa, kun hankkii Arkangrovessa rank 10, niin se täytyy ostaa tuolta Arkangroven sieltä shopista, repshopista. Ensimmäinen skilli. Se tekee damagea maksimissaan 3 viholliseen ja myös käynnistää tai antaa tälle viholliselle tuossa Scorched Spiritin. Ja Ja jokainen tämä damage mitä sä teet, niin on se damage tekee aina isompaa ja isompaa damagea, jos sulla on tämä päällä. Joka kerta kun sä eli toisin sanoen damagista tulee aina voimakkaampi ja voimakkaampi. Tämä taas tekee 3 viholliseen myös damagea ja any damage caused to targets affected by scores will heal. Ja sitten kun sä käytät tätä ja sitten käytät tätä, niin sä saat tietyn määrän healthia aina. Ja tää healing määrä taas riippuu tästä, se kasvaa tosta tän skillin vaikutuksesta se healing joka kerta. Ja sitten tämä tekee paljon damagea ja damage kasvaa tämän mukaan myös. Ja tämä taas sitten tekee vähän damagea viholliseen ja negating all target evasion critical strike chances ja
Tää on se myös, mikä tekee sitten kaikki tän shamanin skillit voimakkaimmiksi, eli tärkeä skilli. Nyt minä näytän, miten tätä itse käytän. Eli aloitan tällä skillillä, jonka jälkeen sitten spämmin tätä ja tätä vuoron perään, ja jos mana alkaa loppumaan, niin sitten käytän vain ensimmäistä skilliä. Ja sitten vähän ajan päästä hakkaan pelkällä autoatakilla, kunnes on manaa tarpeeksi, ja sitten käytän tätä ja tekee paljon damagea, koska tää vie aika paljon manaa sen takia. Kuten huomaatte, tää tekee 40, vähentää 40 ja tämä 60 manaa, joten tota se on 100. Mutta aloitetaan siis tällä, sitten svämmitään näitä vuoron perään, vähän ajan päästä hakataan autoatakilla ja sen jälkeen sitten lyödään tällä taas ja sitten taas uudestaan. Itse yleensä heidän teki käyttämään tätä 2 kertaa, tai 2-3 kertaa, mutta yleensä 2 kertaa tämän Elemental Embracen aikana, niin kauan kuin se on päällä. Se siis katoaa itsestään. Sitten hyökätään. Menoks vaan? Tänne. No niin. Kuten ehkä olette seuranneet damagea, se kasvaa koko ajan. Kolme, yhdeksän, neljä. Nyt voisi alkaa vähän hankkimaan manaa jo. Niin näette, siis tulee kritikaali isku, niin tämä tekee aika paljon tää toisen viimeinen skilli. 7 tonnia damagea. Se pitäisi kasvaa se damagea siitä vielä, ellei toi ehdi kuolemaan sitten. Voi olla, että se ehtii kuolemaan. No ei se mitä. Ota viimeiset manat. Jaha, se skilli feilas. Hieno homma. Se feilas se äskeinen skilli. Joten se siitä sitten uudestaan. Juu, eli käytin tämän, mutta se todennäköisesti feilasi, eli ei hyökännyt, joten siinä kävi sitten tuolla tavalla. Ja otetaan sitten uusi matsi. Katsotaan miten käy. Joo, et mene sinne. Tänne sieltä. Tänne. Tottakasi! Uudestaan. Tästä voi vuoron perään painelee ykköstä, kakkosta, välillä autoatakkia. Ykköstä, kakkosta. Itse yleensä painan ykköstä, kakkosta ja sitten autoatakkia uudestaan, niin se ei lopeta sitä automaattista hyökkäystä, josta sä saat manaa. Vai saako? Juu, kyllä. Siitä saa manaa. Ehkä jotkut huomaavat, kuinka hieno klassi tämä sitten on. En tiedä siitä, onko Evolved Shaman parempi sitten, mutta sekin kuluttaa aika paljon manaa. Sitten odotetaan taas tuota viimeistä skill, että tulee 40 manaa. 8 tonnia crit. Kyllä täällä ihan mukavia krittejä saa. Käsittääkseni autoatakki ei siis nosta sitä damagea ollenkaan, eli siitä ei tule tehokkaampaa. Ja sitten viimeisin, se ehti kuolemaan se siitä sitten, voi voi. Voi voi, tähän ei varmaan tehossa, ei. Ei, mutta se tekee tuosta tonin damagea itselläni ainakin. Toi perus ilman tota Elemental Embrace. Otetaan kolmannen kerran vielä, kun tässä nyt aika näyttää olevan. Ja ihan senkin takia, että olisi tota... Tai sai sitten sellaisen käsityksen, että tämä on ihan ok käs. Tai saittekin varmaan jo, mutta tuota... Noin, siitä Elemental. Tule tänne nyt sieltä, äläkä jää sen nurkkaan istumaan. No niin. Harmi, että tää ehtii kuolemaan aikaisemmin. Tää ei meinaa viimeksi, kun mä tappelin tää vastaan, niin tää ei kuollu millään. Hän meinaa itse meinasin kuolla aina. Mut jostain syystä nyt tää kuolee helpommin. En tiedä miksi. Sillä ei ole merkitystä. Kuitenkin. No niin. Kohta taas kerätään manaa. Jos käyttäisin ensimmäistä skilliä, niin ehkä tuohon tulisi vähemmän damagea, en mä tiedä. Nyt kerätään manaa 40 ja katsotaan miten käy. Ei tullut kritikaalia, tuli ton verran damagea, se on hyvä merkki. Tässä on hyvä juttu tavallaan.
Nyt katsotaan taas. Kuten huomaatte, mulla on aika paljon lähtenyt healthia, mutta muulta siis on lähtenyt, kun ei tää saa kauhean paljon healthia tästä. Jaha, Elemental Embrace feidas. Eli se katos. No se siitä sit. Itse olen saanut täällä parhaimmillaan damagea 10K tai 12K, eli 12 000 tai 10 000, en muista. Ja kyllä sen kaksi kertaa ehtii se Elemental Embracen käyttämään tai hyödyntämään tässä skillissä. Ainakin itse ehdin. Täytyy vaan lopettaa se ensimmäisen ja toisen skillin käyttäminen tarpeeksi ajoissa. Jos et tajunnut, miksi mä johdatan tämän hirviön tähän, niin se johtuu siitä, että te näkisitte tämän damagen. Hyvin katsoja ystävällistä siis. Noin. Mukava klassi. Noin, noin, noin. Nyt taas täytyy kerätä manaa vähän, että mä ehdin käyttää se toisen kerran. Jos ehdin, en välttämättä ehdi. Kaksi kertaa sen ehtii käyttämään, kolmekin kertaa varmaan. Tai sen ehtii kyllä käyttämään, mutta sun täytyy, se teet aina vaan vähemmän damagea, koska sun täytyy kerätä sitä manaa tavallaan. Ja sit sun pitää hakata näitä, että sit tulee voimakkaampi siitä skillistä. Jos sut ehtis vielä. Ja ei tullut kritikaalia, voi harmi. Se mitä? Not enough mana, nyt tää lopetti hakkaamisen. Tän takia kannattaa rämpätä tai spämmiä tätä autoatakkia. Joo. No. No eipä tässä klassista tässä sitten sen enempää. Mä tästä viitti alkaa hakkaamaan. Tosi menee kuitenkin aika kauan aikaa. Näette, että 8K tuli damagea. Kyllä sillä aika paljon damagea tekee. Yhteen hirviöön. Huom, yhteen. Ja tuota noin. No niin. Ja mitä sitten seuraavassa videossa tulee olemaan? No, todennäköisesti seuraavassa videossa tulee olemaan tämä klassi. Suuressakin osassa. Nimittäin Chrono Commander. Eli kehittyneempi versio Chronomancerista. Ja nämä esineet näytän vasta sitten seuraavassa videossa paremmin, ja kuten näytän myös. Nämäkin esineet. Nämä ovat käsittääkseni Daken tekemiä. Joten hieno homma. Hieno homma, hieno homma. Ja sitten tässä kun vielä ehtii, niin käydäänpäs nopeasti tuolla Vatleonissa avaamaan arkku. Eli anna minulle minun avaimet. Tänne kaksi avainta. Ja sitten. Ei. Open my chest. Ai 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 ai. Chesti tuot pankista ja tuotta näkki sieltä pois. Sata kappaletta. Katsotaan mitä sieltä tulee. Tuleeko se yhtään mitään? Galaxy Hammeria. Titan V93 Gun. Molemmat ovat siis aseita. Joo, ihan ok. Ihan hieno tämäkin kyllä kieltämättä. He. No joo. Tosiaan siitä sitten. Ei tässä mitään enempää sitten. Tämä oli tällainen video. Kiitos kun katsoitte. Tämä video oli tässä. Morjes.